Sepä hyvä, että tuli ne junalla. Kuulit sä Henkka ton? Joo. Joo, kuuluu tuolta pohjasta. Joo. Jep. Ei oo hirmu kaukana tästä. Mulla on tämmöset siniset pöksyt. Mitä? Oot sä tuolla? Siniset pöksyt. Oot sä raiteella? On raitteella. Okei, no niin. Tämmöstä kaarteet tekonaista. Joo. Heiluta. Jes. Sitten vähän nyt tämmösen sillan yli tossa. Sillä yli. Joo. Siniset housut jalassa. Joo. Ei kukaan myydä naamia. Räiskimistä kun... Minä ammun. Jep. Vittu, meillä oli koko ajan, että sä olit tuo. Eikä se tappanut sua. Ei, mä sain sen. Hyvä.